Meillä on kohta kuvaukset alkamassa. Meitä on tänään itse asiassa... Otetaanko me tänään kohtauksen? No pitäis tässä nyt minun ja Janne kohtaista tuolla teltaskuvaa. Niin joo, se on hyvä ampuminen. Ei sitä. Eikö? Ei. Ihan vain normaali puhekohtaus. Ihan vaan telttakohtaus me tehdäänkö. Joo. Et huomenna on sitten. Huomenna on mähinäpäivä. Päästään maskeeraa peikkoja ja niitä hiton maan sisään. Mitä ne oli? Mörköjä. Mörköjä ja ketä nää toista oli? Muukalaisia. Muukalaisia. Möröt vastaan muukalaiset. Mamut. Maahanmuuttaja muukalaiset. Voi vittu. Tietää, että on vähän liian väsynyt tähän hampaan. Joo. Illegal aliens. Mistä saa laittomia muukalaisia? X-Files meihin. Ei vittu.